No niin, ja tervetuloa tänne pelien ihmeellisen maailmaan. Tänään lähdetään pelaamaan jotain uutta hienoa peliä. Koska vaihtunut virkistää ja sillä lailla. Alright, pelin nimi on UFO. Mikähän tää oli? UFO Enemy Unknown. Joo, kyllä. Vedetään sinne eteenpäin. Otetaan veteraani. Vaikeustaso. Näin, kahvia koneeseen. Alright. Ups, mä tonne basein halunnut. Oh shit. No, tehdään keskelle Afrikkaa sitten basei. Pääsinkö tossa pois mitenkään? Eskille ei päässyt. No ei mitään, tehdään sen keskelle Afrikkaa basein nyt. Basen nimeksi tulee... Devil... Oh. Lair. Noin. Siellä on meidän basei. Alright, mennäpä sinne. Meillä on siellä Interceptorit 2 kappaletta ja Sky Ranger. Ups, ei tonne. Joo, vähän aikaa siitä on, kun mä viimeksi on pelannut tätä näin. Tota noin. No varmaan joskus jouluna viimeksi. Joo, ei mitään. Mitä sitä nyt kannatti tehdä heti ekana? Laboratorio on... General Storage. Katsotaan mitä mulla on tuolla... Sky Rangerissa. Siellä on 6-8 ukkoa. Alright. Joo, en mä aloittanut sitä mun saveista, mikä on melkein lopussa jo. Aloitetaan suoraan alusta vaan veteraanilla ja sillain, niin on hyvä mennä siitä eteenpäin siitä, katsoa mitä käy. Joo, tsiakataan mitä mulla on tuolla aluksessa. Ei täällä ole mitään. Heavy Cannonet on yksi kappale. Pistäis vähän panosta lisää. Hoo, et pitäis tilaa vähän. AP on ihan turhaa. Taas toi autokanoniksi sinne niin. Pistäisin vähän panoksia noin. Toi on aina hyvä totta Rocket Launcher. Sillä saa omia tapettua kivasti. Savukranui ei tarvita, ne on ihan turhii. Pistolei, no ne on ihan jees. Ottais pari lipasta lisää. Meillä se on 8 ukkoa, otan 4 pistoli. 10 lipasta. 6 riflea. No otan jokais, eikö siellä on noit, joo, ei oteta. 6 tarvitaan noit, kun siellä on heavy cannon. Autokannoni ja sitten Rocket Launcher. Eikä tarvitsisi vaan 5, mutta otetaan nyt 6. Jos tuntuu siitä, että ei oteta Rocket Launcheriin mukaan. Alright. Armoreja meidän vielä ei oo, koska ne pitää tutkia. Noin. Rakennetaan tuonne tommonen iso radar tohon noin. Se on aika hyvä tehdä tässä heti alkupuolella. Nähdään vähän pitemmälle, että... Sillain niin living quarterit ei vissiin tarvita vielä hirveästi, kun ei ole porukkaakaan, paitsi sit voisi kyllä pistää tekemään, kun siihen kestää, niin älyttömän kauan se maksaa vaan 400 tonttua. Tehdään tohon noin, laboratorion viereen. Juu. Missile defense, sitä ei varmaan ihan heti vielä tarvi, kun ei heti alussa hyökkäyttänyt mun basein kimppuun. Alien containment, se on hyvä tehdä. Tehdään se tohon noin. Saadaan vähän tutkittua alienei. Workshopia, laboratorio, niitä tarvitaan kans aika paljon. Niitä voitais tehdä noin, ne on ihan järkyttävän kalliita. Ei me tehdä semmosia vielä. Odotetaan seuraavaa tilipäivää ja katsotaan sen jälkeen lisää, kuinka on mennyt. Joo, katsotaan ostetaan sitä kivaa. Voitais ostaa vähän tiedemiehiä. Nyt tulee kalliiksi. Ostetaan 10. Engineerejäkin tarvitaan. Paljonhan meillä oli tilaa tuo? Oh shit, vähän menee kyllä hilloa nyt tällä heti alussa. Ei se haittaa. Ei se haittaa. Tankinkin voisi ostaa. Ne on aika hyviä kun että... Pitäisikö ostaa tankki? Kanunatankki vai Rocket Launcher tankki? Nyt on paha valinta. Toi Rocket Launcher on siitä paha, että jos se ampuu ohi, niin omat kuolee. Toi kanunatankki, se on vähän semmonen, että... Hitto. Ei osta semmoista vielä. Jeps, noin. Stunrode voitais ostaa pari. Joo,
saada stannattua noita vihollisia. Hyvällä tsekällä. Alright. Noin, sinne meni hilloa taas ihan saastanan paljon. Jeps. Joo, onko mutta... Missäs toi oli toi? Research, tossa noin. Onko täällä mitään? Onhan tän... Tää toi... Laser weapons tohon noin. Ups. Otan nää kaikki tänne saman tien näin ja kot pistää, mutta... Noin. Pistetään ton laser weaponeihin 10 scientistia. Tutkimaan meidän jutski, onko meidän täällä mitään? Ei varmaan oo, joo ei oo vielä. No joo, no jee, sanoi tota lasersysteemi tässä alussa, mutta... Ei niistä loppupuolella tee mitään. Joo, ei tää basis vissi hirveesti muuta tehdä. 1,4 miljoonaa vielä massia. Ja sillain niin Devil's Lair on siinä niin... Juu, right. Tsekataas tommonen yksi pieni juttu tuolta. Tuolta noin. Joo, se on vielä nauhoittaa ihan kivasti. Right. Joo, pistetään tosta vähän volumea tohon noin. Venaillaan ja ihmetellään. Alright, se tuli heti eka ufo. Missä se on? Siinä melkein vieressä. Interceptii. Otetaan tosta interceptorit. Onkohan siinä aseet kiinni? Toivottavasti. Ota se kiinni ammu. Ei hittos, menee karkuun. Noniin, niin että... Return space. Se lähti karkuun. Sitä ei kiinnostanut. Okei, standard on tullut. Ok, 5 sekuntia mennään baseen, pistetään ne kamat tonne kyytiin. Sky Rangerin siis tonne noin. Noin. Alright. Ja sitten taas mennään tänne näin ja venaillaan, että tuleeko ufoja kyytiin mistään päin maailmaa. Tää on nyt vähän huono, kun tää on ihan paras paikka tää Afrikka tolle baseille. Okei, sinne on tullut lisää jengiä. Pistetään tonne noin. Research. Tohon lisää. Noin. Excellent. Se tulee kohta valmiiksi. Varmaan ihan just nytten. Pikkuhiljaa. Kyllä vaan. Laserpistoli. Allocate research. Sieltä varmaan tulee, että... Noin. Start project. Alright. Noin medikitkin kyllä pitäisi sitä aika nopeasti. Tutkii, kun saastana ne on niin hemmetin hyvin. Käydäs tuolla noin. Ei ollut mitään se, voi jääs. No ihan, että... Tuliskohan tän nyt vähän ufoon, että päästä vähän riehumaan. Ei se nyt tuu kettään, kaikki vähän jännittää. Yleensä mulla on base, jos on tosta... Tossa... Euroopan keskellä. Oh, ei mun tänne pitää mennä. No niin. Interceptassa, kiitos. Jes, sinne tippuu aavikolle. Mennään täysiä päälle. Nää on vähän nihkenä alunnan aseet, kun mä pääsen niin lähellä noita taa. Upot. Älä tuu. Grasslands. Alright. Sinne mennään siis. Nice. Otetaan sitä vähän silleen, ettei olla ihan yöllä siellä. Mä en tykkää tosta yömeiningissä hirveesti. Okei, rupee aurinko nousee siellä aavikolla. Noin. Sitten vedetään saveit. Mietittävä, mikä näistä on se... Jeesus pelastaa. 20. oktoberi. Pistetään tohon noin. Noin, niin sen ainakin tunnistaa sitä. Alright, sitten mennään. Sky Ranger kyyti ja mennään eteenpäin. Crash Site 2. Ja näin. Rupeaa aurinko nousemaan ja laskeudumme kohti keskelle aavikkoa ja katsotaan, onko siellä sektoideja vai mitä örkkejä siellä on. Pekin missio, yes. Noin. Eka missioni lähtee tästä näin. Okei, täällä on ihan hyvin pistää tota... Joo, lipas on yksi. Otetaan noita vähän pistoolet mukaan, jos ne tykkää vähän räiskiin. Ei lopu... Oh, ei toi oo pistooli. Noin. Tolle pistooli myös. No annetaan nyt kaikille pistooli, kenelle mahtuu. Ups, tohon noin. Noin. Very nice. Tom King, se on ihan kunkku. Sillä lähtee rakentia heitti ihan selkeä. Pistetään tohon noin reppuun pari.
lisäpaukkuu noin ja sit pistetään Stanrodin jengille. Tolle ei pistä, kun sille ei mahu, kun se on niin Jeesus. Hetkinen. No. Yhdelle Stanrodin se on heijäs. Alright, eteenpäin meni. Noin, ensimmäinen turni. Ja heti näkyy vihollisia, ketä siellä on, siellä on sektoidei. Nyt mennään eteenpäin silleen, ettei kuole. Jumakautta, jos kuolette, niin... Niin, mennään tuohon piiloon. Se on tossa mun toi. Sitten menet kyykkyyn sen sinne, niin... En usko lampu tät vekottimen sisältä, kun tulee kuolema ihan selkeä. Menet siihen piiloon, tsekkailet sinne päin. Menet kyykkyyn. Hittolainen. Mitkään kaukana toi on. No ei se hirveen kaukana ole. Mitenkään hyvä tää ampu. No ei tän kovin hyvä. 5-2. Se on paha, kun täältä rupeaa ampua täältä koneen sisältä, niin... Ne voi tota ampua takaisin ja kaikki kuolee sitten. No niin, nyt kuolee eka kaveri. Ees kuollu. Ei tuntunut missään. Gaston! Otti vähän damakkeja, se kyllä kuolee kohta, jos yksi fatal woundi. Ehkä pitää niinku saada homma hoitoon aika nopeasti. Vedetään autosotilla. Tota noin, turpaa. No niin, Gaston, pistähän porukkaa kylmäksi. Ei pistänyt. No noin, sieltä tulee paukkoja. Olisiko vielä aikaa yhden snapshottiin? Oha, on meillä aikaa. Ja ohi meni, puuta ammuttiin. Ja jees. No niin, Gastoni kuolee sinne siis kohta. Ei haittaa. Kevin Miller, hei, tää on kova jätkä. Tää pistää porukkaa kummoon kohta niin täysin. Tuo on toi kakkonen tuolla. Ammutaan autosotilla vaan silmien väliin. Oh, sehän ampui sinne jonnekin perseeseen. Ihan jees. Hei, me saadaan vielä yksi autosotti. Se on vaan paha. Nää autosot, kun nää ei hirveen tarkkoja ole sillä, niin... Kuten varmaan huomaatte, sinne menee... No hyvä, ihan että... Jumakaan, tolle ei mennä mihinkään vielä. Musta vähän tuntuu, että kohta tulee ruumiita, jos ei saada porukkaa kaatua. Pistäis autosotilla toitkin. Nyt osut sua tänne. Ohi ampu! Aika hullu mies! No niin, näin se menee. Ammutaan vielä kerran. Hirveet shotit. Sinne menee panosta. Hirveellä hajonnalla. Jumatsuikka, puu tänne ampu. Hullu ihmisi. Ei haita. No. No meepä kyykkyä sit seuraavakka. Tällä kun sais sysätty jumatsuikka, tää on ihan hulluukko. Kenji Fujimutsu. Mutsu. Moto. Suoraan. Prätkähiiristä. Joo. Tohon kun tulee semmonen joku pommi, niin kaikki kuolee. Ai jees. Ei enää jaksa kantaa nyt vekottimi. Ei hitto. Nää ihan mummoi. No hyvä, että moraalit on satasissa. Pitäisikö ampua tosta? Tom Kinkki tulee täältä näin. Jumakaata, nyt saastana. Aimershottia pamauttaa tota noin. Silmää noin menee ohi. Siihen rysähti. Hyvä juttu. Riittäisikö aikaa lataamaan? Mitähän, missä toi oli toi inventaario? Missä se oli? Hetkinen. Nyt on jumitus. Ei, joo, tossa. Ei aikaa lataa, voi fuck. No ihan, että... Mennään kyykkyyn. Meillä on vielä yksi kaveri. Mennään tuohon viereen. Ei, kun se on tää... No niin. Ei me täältä pois päästä. No niin. Nyt tulee ruumiita. Meinaas, ketäskä toi... Kevin Miller voi olla kuolee. Ei, kun ei kuolekaan, ne on ampunut kerran jo. Ei, kun hetkinen. Nehän pystyy ampumaan seuraavan vuoron, voi fuck. Gastoni ainakin kuolee, ehkä Kevin Miller. Katsotaan. Oh shit. Kevin ei saa kuolla, se on kova. Kova. No niin, sinne kuoli Gaston! Hidden momentti, siellä on näköjään autossa kavereita. Ei autossa kuulu UFOssa. Ei kuollut kuin yksi. No niin, Milleri, pistähän porukkaa kumoon. Ammutaan snapshotella. Silmien väliin, pistä sinne. Sit anna mennä. Oh, hyvä vatsa. Nyt tulee Keviniin paukku. Ei saastana. No niin, sinne. Kupsahti. Yes sir, hyvä Kevini. Saat ylennyksen. No mun siitäkin vielä silmiä vei. Nice! Kevin pistää porukkaa kumoon. Vähän mahtavaa. Alright, katsotaan karttaa, minkä näköinen paikka tää oli. Okei, tonne, tossa, UFO tossa vieressä, joo. Tää kaveri lähtee tänne näin.
Oh shit, toi ovi oli tossa. Oh no. Voi vähän sattua kot, jos sieltä tulee joku sisältä ulos. Menepä tuo. Siihen kun tulee granaatti keskelle, niin kaikki kuolee. Vähän siistiä. Okei, sä kierrät täältä näin. Autokanonis kanssa, et hirveen pitkälle pääse näkään. Menepä kyykky. Okei, nyt lähtee tää kaveri tänne näin. Saat sieltä raketinheitin kaverin mukaan. Otahan se siitä niin pistä tonne. No. Mä tonne kaverikaan. Very nice. Eemil lähtee tonne. Ai hitto, kun tuo kuoli toi kaveri tonne näin. Se nyt haittaa. Pidetään hautajasta. Okei. Seuraava roundi. Tuleeko kuolema? Ei tullut, vähän hienoa. Mennään kattoonko tää ketään. Mä luulen, että täällä ei oo hirveesti ketään, mutta noissa alun ufoissa on kovin vähän porukkaa yleensä. Sä menet tohon noin, tutkaile. Kuningas menee sinne ylös, noin vähän siisti. Sä menet tonne kaverinkaan. Siihen niin, käännyt vähän tonne päin, et näkään käännykään. Sinä menet tohon noin, onko tää ketään? Ei oo kettää siellä. Right. Tää menee tähän. Et kyykkyy. Kaveris tulee siihen viereen. Tota noin, tuohon noin. Kääntyy ton ovelle päin, menee tolleen ja siihen kyykkyy. Sitten pannetaan tolleen noin. Veikkaat, joo se on siellä. Noniin, siellä on kaksi kaveri. Ampukaa nyt suottana. Amo. Ei ampunut. Voi ääs. No onneksi en ampunut meitsi. Miksikö hän on ampunut mun kaverit? Aikaa niillä oli vaikka muille jakaja. Ali oli vieressä ja tälleen. No, niitä on varmaan kiinnostanut. Hei, täällä on Kevin Miller. Se tulee tänne kaveritikaan. Se on lähdenyt kaksi jo. Annetaan muillekin tilaisuus. Autosotili vierestä kaikki ohi. Olisiko mitä? Ei oo mitään. Nice. Okei, sä jät siihen. Sä menet tänne toiselle puolelle tohon noin. Ei jäädä siihen kaverin tulee eteen. Kannattaa jättää tälleen mukavasti noin. Sitten kerahkee tää kaveri täältä näin. Joo, tuolla ei oo hirveästi vissiin mitään. No mennään tänne näin. Siellä on ufolla kumminkin sen verta porukkaa kämpimässä, että ne varmaan riittää. Siellä on varmaan enää se komentaja tuolla ufon sisään hengissä. Se on näin jees. Joo, nyt on kaikki liikuttu, paitsi niin yhillä ei haittaa pistää. Katsotaan tuolta noin. Noin, onko tää liikuttu? On siihen liikuttu, mutta liikutaan lisää. No, siellä ollaan. Nyt mennään. Tuleeko se pihalle vai kämppikö se sisään? No sinnehän se jäi kämppimään. Voi hittolainen. Pitäis kampua reikä tohon seinään. Oliko tossa kattorikki? Ei oo. Ois mun heittää nimittäin granaatin sinne siitä sisään, jos se ois ollut rikki toi katto. Nyt on paha. Kevin Miller tulee tosta noin. Tota noin. Jos venataan yksi roundi, jos ei tuu pihalle, niin mennään sit sisälle. Noin. Ah, siellä on vielä lisää porukkaa. Jumakautta, siellä on paljon jengi. Ei se haittaa. Lahdetaan ne kaikki. Tää on meidän maailma, tänne ei tule sekoille. Ei tarvita teidän apua. Aika paljon. Emil, ja sillä on semmonen nimi, että se voisi olla ruotsalainen, mennä sillä sisälle. Katsotaan kuinka käy. Terve! No niin, siellä on porukkaa vaikka muille jakaa. Mennään pois. Jumakautta, jos mä käännän tässä pois, niin ne on puseelkä. No niin, pelkureet nää alienit nykyään. Mitä tää sen verta semmonen juttu, että jos mä ammun tästä snapshotilla yhden pauku, niin voi just riittää aika, että päästään pihalle. Kokeillaan. Mutta selkä. Heippa. Nyt mennään pois. Nice. Ja Kevin Miller tulee hoitaa loput. Ammu selkää sarjalla. Raukkamaisesti. Ammu kaikki ohi. Jumakaata, hullu mies. Ei sitä kiinnosta. Kukas tää on? Bernardi tulee.
tykittää perkele snapshotin päähän. Ässiampu. Yes sir. Se oli siinä. Huhhuh. Yksi kuoli. Moi fucki. Elleriumi saatiin fuckia 50. Vähän hienoa. Se on nimittäin tämän pelin tärkein juttu toi Elleriumi. Se tullaan tarvittaa lopussa ihan järkytään paljon. Alien alloita. Sitäkin tarvitaan jonkun verran loppupään lentosysteemeihin ja tälleen näin. Silleen niin. Se on ihan jees. Vitsi, miksi Kevin Miller ei saanut ylennystä? Bernardi tuli ja pamaatti yhden jätkän kylmäksi. Sai niinku ylennyksen. Voi jumakaata. No, ei saa, että mennään kotiin ja käydä katsoa meininkiä. Right, basis. Mitäs mun pitää? Mä katson tässä researchi. Se on siellä good meininki. Ui hitsi, hirveästi kaikkea nyt. Oh, heavy plasma! Huhhuh. Se on vaan, no ei saa käyttää sitä hirveästi. Mutta ei saa haittaa. Joo. Tää on kyllä hyvä. Toi kyllä pistetään saman tyyminen. Siinä voi kestää kyllä vähän hemmetin kauan. Kun se tutkii. Joo, tarvitaan lisää. Lisää jengiä pistetään sitä. Katsotaas tuota noin base informationista, kuinka paljon meillä on porukka. Living Quarters 47-50. Eli joo. Tilataan tota yksi ukkeli lisää, kun se kuoli se yksi horo sieltä, niin. Toi soldier tuolta noin. 40 tonttua sieltä tulee tehtaalta, uusi sotilaskohta. Missäs on meidän Kevin Miller? Squadia siinä on. Se kyllä saisi olla joku Jeesus tässä vaiheessa elämää. Jeps, missäs meidän tuolla noin, katsotaan onks meillä hyvin meininkit vielä, onhan täällä autokanonin panoksi, joo hyvä, Stunrode on vielä, joo hyvä, Granui 8 kappalet, kaikki ihan ok ja ok. Joo. Okei. Mennään tonne noin ja pistää tota eka episodi tähän näin. Oli actioni. Helvetti. Mut lähtee ääni kohta. Ja tälleen näin. Joo, katsotaan seuraavassa jaksossa mitä saadaan aikaan. Saadaanko noin tota lasersysteemit tutkittua ja saadaanko toi heavy laser, ei laser kuin heavy plasma tutkittua myös. Se mittaus aika kovata heti alkuvaiheessa, niin saataisiin jengiin palasiksi. Alright, mutta katsotaan sitä ensi kerralla silleen, niin tsekataan mitä tapahtuu ja tälleen näin. Alright, nähdään siellä päin, moro.